Tyksä perässä. Tipu tipu tipu. Tulkaas tänne. Täällä on. Tipu tipu tipu. Meillä on ollut parhaimmillaan tässä pihapiirissä vapaana siis 10 emoa ja saattaa olla niin kuin 4-12 tipua aina per emo. Ja ne vie niitä peräkkäin ja se on ollut kyllä ihan mielettömän ihanaa. Ja toi tulee mulla paljon lapsuudesta, että siellä oli, meillä oli aina kaikilla eläimillä kans niin kuin poikaset keväällä ja pennut ja vasikat ja lampaat kaikki. Niin se, että jotenkin kevääseen aina kuuluu se uuden elämän alku myös niin kuin, paitsi niin kuin kasveissa ja noissa, niin sit myös eläimissä. Mutta kyllä mun kanta on se, että eläimet kuuluu tämmöiseen pihapiiriin ja maisemaan. Ja siksi meillä on lehmiäkin, että ne on osa sitä maalaiselämää, osa perinnettä, maisemointia. Ja sitten eläinten äänet on musta ihan älyttömän kauniita. Niistä ei puhuta paljon koskaan, miten niin kuin eläimillä on ihanat äänet. Kun ne täyttää keväisen, kesäisen aamun, niin se on ihan legendaarista ilmaista onnea. En mä tiedä, voisinko mä muunlaista elämää elää. Hei, lähdetään sisälle jo. No niin, nyt ollaan Iiron talossa. Ja kuvien äärellä. Valokuvaus on ollut semmoinen asia, minkä mä oon valinnut jo alta 20-vuotiaana omaksi semmoiseksi taiteelliseksi ilmaisuksi. Mä oon aina kuvataiteita paljon harrastanut, mutta sitten valokuva tuli jostain syystä, vaikka en mikään tekninen ihminen ookka, niin semmoiseksi mun ykkösjutuksi. Mä oon nyt selannut paljon vanhoja valokuvia ja tehnyt niistä jonkunlaista kuvallista elämäkertaa. Mutta sitten, kun olen itse paljon kuvannut, niin itsestä on vähän kuvia. Mutta sitten on aina ollut joitain. Yksi semmoinen nuoruuden ystävä, mikä niinku satuttiin kohtaamaan aina nuorena jossain junassa, vaikka sattumalta noin, ja hän kuljetti aina kameraa mukaan ja sitten otti kuvia. Mä ajattelisin avainkuvaksi kertoa tästä pikkusen, tästä kuvasta siksi, että tämä on semmoinen käännekuva mun elämässä, että mä oon valinnut tulla maaseudulle ja oon tähän taloon tulossa emännäksi lypsämään lehmiä. Jotenkin mä näen tässä semmoista toisaalta tyyneyttä ja päätöksen tuommoista tietoisuutta, mutta samalla semmoista epätoivoista myllerrystä, kun ties, että mieletön työmäärä odottaa ja taiteellista luomisprosessia on turha ennen eläkeikää sitten toivoa päälle täysin, koska työ on tehtävä ensin. Ja nyt mä näen itteni tällä hetkellä vähän samantyyppisesti. Lapset on maailmalla, niin mä olen ottamassa askeleita paljain jaloin tähän taiteen ilmaisusuuntaan. Eli mä oon aina ollut hirveän voimakkaasti koti-ihminen ja hirveän paljon leikkinyt nukeilla pienenä ja hirveän paljon odottanut. Saisin joskus omia lapsia, että ne ymmärtäis varmaan mua. Ne kokis elämää samalla tavalla kuin itse. Et mulla on ollut hirveän voimakas tämmönen kodin perustamisen semmonen niin kuin henki.
Ja mä osittain olen ajatellut, että se johtuu omasta lapsuuskodista. Meille oli isä rakentanut leikkimökin, jossa se muistutti täysin meidän omaa kotia. Siellä oli penkit ja pöydät ja nukenkehdot ja kaikki oli jo tehty viimeisen päälle. Eli musta sillä on tosi suuri merkitys, että isä ajatteli sen asian niin, että se pitää olla kodinomainen. Ja kaikki tämmöiset keinuhevoset ja nää. Ja tässäkin tämä on musta niinku kuva, missä mä oon kaikista nuorimmaisena. Tämä on se rintamamiestalo, minkä isä oli rakentanut karjalaisiirtolaisena. Ja tässä on ikkunat auki ja siellä nuori poikia riippuu ikkunasta noin. Ja myrskyinen taivas vähän eteläseinusta. Ja nyt mulle tämä kuva lähti elää voimakasta elämää sen takia, että koska mun kaikessa taiteellisessa luomisessa näyttelee ikkuna tosi paljon osaa, ikkuna auki ja tämmöiset multivisiot, mitä on tehnyt ja kuvaan paljon heijastuksia ikkunan kautta jutskia, niin jotenkin tämä nousi mulle merkittäväksi. Mun onni on ollut, mä oon syntynyt 10-lapsiseen perheeseen, että mulla on ollut 9 vuotta vanhempi sisko, mikä on aina hirveän paljon sitä kodikkuutta luonut ja keväisin siivosleikkimökin ja teki kesäverhot ja toi kukkia ja kaikkia sinne ikkunoille, että se muistutti kaikella tavalla kotia, että tämä isosiskon merkitys on kans noussut nyt suureksi. Semmoinen kauneus on lähtenyt elämään oikeastaan mun sielussa työn keskellä tämmöisistä pikkuasioista. Niin kuin kauniista mekkokankaasta, kauniista keittiön liinasta. Et tässäkin on yksi äitien päiväkuva, ollaan lähdössä ja on kammattu ja näin. Ja vaikka se silloin tuntui pahalle, että ei saatu pitkiä housuja, mutta saatiin aina ihania mekkoja, melkein koulun komeimmat. Se ei tuntunut miltään, kun olisi halunnut pitkät housut. Mutta sitten musta on tullut isona mekkoihminen. Mä käytän itse vaan mekkoja. Monet kysyy, että miksei sulla koskaan pitkiä housuja. Mä en tiedä, se kääntyi voitoksi tolla tavalla, että mä löysin oman tyylin, kun aika pieni ihminen, niin pitkistä suorista linjoista. Ja se näkyy tässäkin jo, että mä oon käyttänyt nuorena pitkiä mekkoja. Ja sitten omille lapsille teetin ompelijoilla ihan samantyyppisiä ajattomia. Ja pistin kaikki college-paidat ja tämmöiset piiloon aina, kun rupesin kuvaamaan, että niistä kuvista välittyisi semmoinen niin kuin ajan henki, ettei tiedä, onko ne kuvat otettu 50-luvulla vai 2000-luvulla. Ja siitä tuli semmoinen yksi mun niin kuin tavaramerkki, eli toi kääntyi, toi tommonen vahva ankaruus kääntyikin sit mulle semmoiseksi luomisvoimaksi. Ja samaten se koti ja kodin sisustus ja sieltä taustojen hakeminen. Ja tää kun mä silloin vielä kuvasin mustavalkoiselle kuville, lapset oli pieniä ja sitten ne kyllästy siihen, että miten rumia ne on, kun tääkin oli uusi uimapuku saatu ja kauniit värit. Ne itse keksi värittää näitä. Ja mä oon tehnyt postikortteja sitten näistä, tää on vähän surkkia, niin kun ne itse on värittänyt omat kuvansa, miten ne on halunnut. Mä oon aina rakastanut hirveästi lasten värien käyttöä ja niiden pensselin ja kynän jälkeä. Ja niin mä näenkin sitten näin nämä kuvat tämmöisenä arvokkaana. Sitten ne on värittänyt mun suvuun näitä vanhoja kuvia, kun mä oon tehnyt uusiokuvia, niin ne teki mollamaijoille hienot vaatteet. Ja tämä on mun mielestä hyvin tämmöinen mun omin löytö, mitä mä oon myös kouluopetuksessa käyttänyt, että on otettu oppilaista mustavalkokuvia, otettu niistä valokopioita ja oppilaat on saanut värittää. Se on yhdenlaista värioppia, että miten suunnittelee ne harmaa-asteikon väreillä. Yksi merkittävä juttu valokuvaamisessa, mikä mulle on jäänyt ikään kuin semmoisena omana erikoisuutena, on toi vanha talonpoikas tuoli, tuoda se luontoon ja sitten seinusta tai joku luonto muu taustalla. Ja tämä ammentaa ihan näistä vanhoista kuvista. Mutta niinku tämmöisen puolesta mä vähän puhuisin tämmöisen, että jossain vaiheessa jokainen perhe otattaisi itsestään ihanan kunnon perhekuvan. Ja se aika pitäisi tehdä mahdollisimman pian, kun ei tiedä milloin sit se perhekuva jo jää vajavaiseksi.
Mun viimeinen haave elämästä on elokuva. Jollain tavalla olla osallisena joko käsikirjoittajana tai kuvaussuunnittelijana. Mutta mä näen paljon asioita elokuvina. Mä välillä niin kun tuntuu, että mä pidän eläimiä sen takia, että nämä pitäisi saada elokuvaa. Jotkut eläimet on jo ehtinyt kuolla, kun mä ei tule elokuvaa aikaisiksi. Ja kissat eli 20 vuotta, ne kuoli ja ne olisi pitänyt saada kuvattua, kun ne... Mä hain pello yli postia ja rupesin Hesaria lukea keskellä peltoa keväällä ja kissat ja koira tuli siihen mun ympärille. Mä ajattelin, että voi miksei tätä saa elokuvaan. Että niin kuin vaan tommosia niin kuin fiilistelyjä siitä, mitä elämä voi olla, kun lähtee kiireen ulkopuolelle.